Tuija viides, mutta miten käy Arton? Se selviää aivan hetken kuluttua alkamassa 110 metrin aitajuoksun MM-finaali. Siinä on ratajärjestys ja Suomen Toivo Arto Brykkare uloimmalla 8:lla radalla. Greg Foster, puolustava maailmanmestari, olympiakisojen hopeamitalimies. Siinä saattaa olla yllätysmies tänä kesänä erinomaisia aikoja. Jonathan Ridgeon universiaadissa Zagrebissa 13.29, Iso-Britannian ennätys. Tämä mies yllätti jo Stuttgartissa ja yllätti täälläkin niin, että hän on nyt tuolla viivalla. Carlos Saala, Espanja 13.44, kolmas Stuttgartin Euroopan mestaruuskilpailuissa. Arto Brykkare, Suomi, toinen MM-kisoissa Helsingissä, kolmas olympiakisoissa, toinen Stuttgartissa. Mutta siellä ei vielä Artsia näy, missä mies viipyy. Artoa ei todellakaan näy. Ei näy. Nyt on jotain hämminkiä. Arto nimittäin oli siellä verryttelemässä jo. Mitähän nyt on tapahtunut? Tämä on aika erikoinen juttu. Kasanov, Jackson, Foster, McCoy, Pierce, Ridgeon, Saala, Brykkare pukuhuoneessa. Maailmanmestaruustaistelu alkaa ilman suomalaista pellavapäätä. Mihin lie hävinnyt Arto Brykkare? Mystinen juttu. Bronti. Ja sitten paukkuja liikkeelle. McCoy johtaa tässä vaiheessa punapukuun, jolla ei ole yhtään arvokisamitalia. Sitten tulee Foster. Hirvittävän rutiinilla hän painuu voittoon. Foster johtaa ja menee maailman mestaruuteen. Ridgeon syöksyy hopealle. Ja sitten tasoissa Jackson ja Pierce. Maailmanmestari Greg Foster. Hän uusi Helsingin maailmanmestaruutensa. Nyt hienommalla juoksulla kuin siellä. Siellä hän joutui rutistamaan rajusti kompuroidessaan. Ja edelleenkin tässä on vähän ymmyrkäinen olo, kun on sellainen iso kysymysmerkin tunne, missä on Arto. Aitajuoksujen finaali oli juuri, olet tässä toisenlaisissa vaatteissa kuin kilpailuasussa. Joo, mulla verryttelykentällä, niin verryttely oli hyvin ja kaikki oli kunnossa, mutta sitten mulla oli yhden aika kova irtioton ja siinä tää reiden takaosa tuosta nivustaipeen kohdalta alkoi tuntua ja sitten mä yritin verrytellä siinä, mutta ei se oikein onnistunut. Sitten mä ajattelin, että jos mä tuun tuonne radalle yrittää, mutta ei sekään sitten onnistunut. Ja se meni sitten siihen. Mutta kai se on urheilu tällaista. Se on tietysti vähän harmi, kun viettää 40 viikkoa ulkomaalle ja harjoittelee. Kaikki kaatuu, mutta ehkä se. Niitä en tiedä. Aika vaikea on ollut. En mä tiedä, olisiko mulla ollut mahdollisuuksia tuossa, mutta kyllä mä ainakin hyvässä lyönnissä olin, että olisi tuo juoksu tullut loppuun paremmin. Mutta kaikki on jossittelua.